Monelle etelärannikon purjehtijalle on Saaristomeren pohjoisin kunta, Kustavi, purjehtimaton paikka. Kustavin 5 vierasvenesatamasta palveluintaan kattavin on Lotholm. Selkeä lateraaliviitoitus tuo sinut 2,2 syvää väylää kaikilta tuulilta suojaisaan satamaan. Haitureihin poijukiinnitys. Satamatoimisto on ravintolassa. Satamamaksu 25 euroa kattaa kaiken. Kuvassa näkyvässä huoltorakennuksessa on aamu- ja iltasauna, mistä on mukava pulahtaa uimaan. Siellä on myös pyykkitupa astianpesukoneella. Sähkön ja veden, WC:n ja suihkun, grillipaikat, Wifin ravintolassa. Satamassa voit myös tankata polttoainetta sekä tyhjentää septin että pilssivedet. Lotholmassa voit myös shoppailla Helly Hansenin laadukkaita tuotteita. Lotholmassa on lyhyt matka Kustavin keskustaan, missä voit täydentää veneesi varastoja Turun osuuskaupan Salessa ja Suomen valtion Alkossa. Ilderim Helsingistä on tuttu näky Lotholmassa. Kustavin Lotholma toivottaa veneilijät tervetulleeksi turvalliseen satamaan.